Pilleriä. Pitääkö tästä nyt vaihtaa tätä? Vaihtaa tuota tekstiä. Reilu peli, kun läpäsi jälkeen käskee yrittää uudestaan. Epäonnistu. Niin. Jep. Oho. Ujumaa, tuolla on tommonen huonompi kuin täytepelejä. mä painon väärää näppäintä. Noin. Joo. Pakko sitä vähän hangonia päästä pelaamaan. Tää on hieno peli. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Joo. On kyllä hienon näköinen. No on. Tässä on hyvät nämä scrollingit ja muut, että se on ihan hyvin toteutettu tässä pelissä. Voitko niinku NES-eksperttinä kommentoida tähän jollain tavalla? No kyllä tää paremmalta näyttää kuin NES-peit. Täytyy myöntää kyllä, että ei NES tähän pystyisi. Joo. Ei välttämättä. Rad Racerihan oli vähän semmonen, se ei pyörinyt, se ei rullannut ihan yhtä smoothisti. Joo, tämä on smoothin näköinen. Joo, en mä kyllä muista sitten, mitä muita tollasia vastaavia pelejä ollut tota Nesille. Joo, en muista ainakaan muita. Tuu Segan. No slalomi. Slalomi, joo. Mut sen nyt oli ihan hyvä. Niin se, se ei kuitenkaan ollut ihan tällainen samankaltainen. Mutta... Ei, mutta... Miks et pelannut slalomia tässä mökkimaratonissa? Mä oon vähän harmittu. Niin, no oli se. Pitää ite pelata siinä. Voisin ite pelata sitä pyytää, että no, sä olisit unohtanut sen kuitenkin. Niin. Alternate timeline, missä unohdat slalomin, mutta et chippendaleja. Jep. Olisi pitänyt ottaa se slalomi sitten siinä tiedossa, että... Niin olisi kyllä pitänyt slalomi ottaa mukaan, että... Musta se on hauska pelata. Hauska pelata aidolla konsolilla. Mä pelaan sitä vaillakin feikillä Xboxilla. Oliko ne sille Ball Positionia tai muuta vastaavaa? Mä en tiedä. Mulla ei ole mitään hajua. Ei mullakaan. Hang on. Mä pelaan tätä nyt, kun sä et pelannu. Perhana se on. Snail Maze. Kyllä mä voisin ehkä Snail Mazeäkin rundin pelata ihan niinku lopuksi. Kuule, mä ehkä pelaan jotain muutakin tässä. Mitä tuolta nyt oli noita Master System-pelejä? Räjähtää vaan. Joo, poksahtaa. On siellä Columns. Ohjuma Columns. Ja Fantasy Zone. Fantasy Zonea voisi ehkä testata. Tässä oli se Stratsi noissa mutkissa. Et siinä on sellainen tietty vauhti, mistä se alkaa luisumaan, että sitten pitää jarruttaa ja just pitää sitä tiettyä vauhtia niin kuin yllä, että onko se joku 280, mitä sä ajat tossa, niin sitten sä et tota, luisu. Okei. Okay. Mä oon joskus laskelmoinut tässä näitä nopeuksia. Tässä on ihan hienoja taustoja kans näissä. Taisi olla pari NASCAR-tyylistä peliä, Days of Thunder. Days of Thunder, joo, kyllä. Joo. Billy Elliot jokin. Billy Elliot jokin Nessille. Se on mun lempipeli. Katsotaan, löytyykö Billy Elliot jokin? Billy Eilish. Billy Eilishin Ness-peli. Oikein sama asia. Joo. Al Unser Arcade Racing. Joo. Bill Elliot's NASCAR Challenge. NASCAR Challenge. Ujuma. Jotain formulapelejä ainakin, ujuma Kalava. Kalavahan se siellä. Pitääkö ostaa tommonen NASCAR-peli? Äkkiä. Joo, äkkiä. Äkkiä tilan tästä. Äkkiä, nyt laitat heti tilauksen. Jotain formulapelejä ainakin on. Ai niin, tässä tuo tää yökenttä. Sitten tää hyökkää oikein silmille, sitten kun tuo väri vaihtuu. Mä yritän niin pitkälle tässä ainakin päästä. Wow. Sillä on Sega-taloja. Ja tossa on joku vähän päälle 200 saa ajaa tossa mutkassa. Katuvaunut.
Noin. Tässä oli ihan hitosti näitä ratoja, mutta nämä muistaakseni lähinnä vaan luuppaa nämä kouruset tässä. Numero vaihtuu, mutta en tiedä muuttuuko tuo kenttädesigni ihan kauheasti. Periaatteessa jos tämän pitää haluaisi palata läpi, niin sun pitäisi pelata ne kaikki kouruset. Ja niitä oli muista joku 8. Ja tässä, jos ajaa jotain 248, niin sitten sä et pysty kääntymään kunnolla. Mm, aika kovaa vetää mutkia siltä. Joo, kyllä. Tää oli... Aaaaah! Joo, tuo saakeli oranssi välähdys. Tulee nuo täydelliset vastavärit tuohon. Niin, mustan jälkeen. Ai. Mutta tää on jotenkin kiva peli. Mä tykkään siitä, että tää on niinku tämmönen sisäänrakennettu peli. Mä en välttämättä tykkäisi tästä pelistä niin paljon, jos tää ei olisi niinku sisäänrakennettu tähän konsoliin, jos mä olisin joutunut ostamaan tää erikseen. Mm. Tää on myös kiva, tämmönen just makupalapeli Master Systemille. Toki olisahan joissain konsoleissa sisäänrakennettuna se Sonic 1 ja Alex Kidd. Mut ne on niitä kakkosmodeleja, ne on rumia. Niin on. Tässä Master Systemissä ei ollut sitä safarihunttia. Tässä oli pelkästään hang-on, kun siinä mun omassa on se valikko, että press 1 to play hang-on ja press 2 to play safari hunt, mutta se vaatii sen pyssy. Hei, tää course on vissiin kohta läpi. No niin, congratulations! You're winner. Your winner. Se mun olkapää jotenkin ihan jumissa, kun nosteli sitä laituria. Ihan silleen. Habaa siellä kasva. Siis mä tykkään tästä vaihteistosysteemistä, kun tässä on ylä- ja alanuolessa on noi vaihteet. Se toimii jotenkin yllättävän hyvin. Niin, siinä on oikein manuaalivaihe. Joo, siinä on 3 vaihetta. Sitten se on niinku justi, että 100 kohdalla pitää vaihtaa lovista keskelle, ja sitten jossain 200 kohdalla pitää sitten vaihtaa toppiin. Et sitten kun se oikealla ajoituksella tekee, niin sehän niinku menetä vauhtia ollenkaan. Joo. Outranissakin on samanlainen systeemi, että... Et se on olikohan tää vanhempi peli kuin Outrani? Tää saattoi olla. Jaa. Voitte niinku edes pelata läpi. No siis, kyllä tämän varmaan voi pelata läpi, jos pelaa noin kaikki kouruset. Tää on nyt kouruse 2, ja tässä oli mun mielestä, oliko se joku 8 kouruse? Se on kyllä pelattava. Aika ei saa loppua. Niin, jep. Joo. Periaatteessa niin kauan kuin tässä ei ajele kolaria, niin sitten sä oot aika turvassa. Että vähän kuin jarruttelee, mutkissa jarruttelee silleen tarpeeksi ja tarpeeksi eikä törmää muihin, niin sitten kyllä pärjää ihan kelvollisesti. Kyllä minä pärjään. Siinä kyllä käy. Kyllä minä pärjään. Käy vähän huonosti tuolle kuskille, se ajaa kolaa niin kuin se vaan niin kuin räjähtää. Winner is you, joo. Sellaista se on. Tää ei oo mikään Outrani, missä ne vaan katoaa ne ihmiset sieltä autosta. Tää on niinku brutaali. Tää on brutaali. Tää on groteski. Se äijä vaan niinku räjähtää. Niin. Tuon pyörän mukaan. Oi. Just tolleen niinku, siitä ei jäänyt niinku mitään jäljelle. Tosi karu. Ai juma. Kaktuksia. Oi, tulee tiukempi kurvi. Herra jes. Se tiukkenee vielä. Noni. Välillä ei edes tarvitse kääntää. Jos sä pysyt paikallaan ja sä kiihdytät täysiä, niin silloin sä pysyt siinä, missä sä oot. Mutta sitten kun tulee noita muita
muita tota auto, muita autoilijoita, pyöräilijöitä. Niin. Moottoripyöräilijöitä. Mä väisin siellä mutkissakin. Siellä mutistaa jotain. Mitä se Monsu siellä mutise? Niin. Mitäs siellä, mitäs Monsu ja Ooka siellä suunnittele? No, pitää tehdä sitten tän vuoron jälkeen. No ei tässä nyt kauan aikaa ole. Tai mitenkin kyllä mä tässä yksinkin, kyllä minä pärjään. Et pärjää. Mutta kyllä minä pärjään. Joo. Milloin seuraava striimivuoro on sitten Space Impacti? Ui jumma. Ai niin, minä unohdin se puhelimia sinne. Ui jumma. Bantumi. Bantumi oli mun suosikkipeli. Naisten mölinää vaan kuuluu. Hairs 2. Snake 2. Se poppariperi on paras siinä 330. Bantumi. Tai joku sanoi, että ne on papuja, mutta mulla pap, on poppareita. Se on papupeli. Pappareita. Mean Bean Machine. Ei tää koossa pitää päästä, tai tää kierros pitää päästä loppuun, koska sitten tota saadaan taas kirkastua. Tulee taas välähdys. Kirkastuu sitten, kun tuo left menee nolla. Joo, okay, kyllä. Pistä silmä kiinni. Mihin voi katsoa? Laittakaa kaikki niin dark modeja. Niin, tää on se dark ja light mode. Me järkytin jo tuolla puistilla, kun katsoin yhtäkkiä, kun sinisestä mentiin oranssilla. Tässä on kyllä vahvat värit tässä pelissä. Joo, kyllä. Tää kuule esittää Master Systemin vahvaa väripalettia. Joo. Oh. Noniin. Mä näin sun ilmees. Häiritti, että näyttää, että tie olisi veden päällä. Niin, tuossa yökentä. Uima. Sun voi olla silta. Yötä päivää ajelee hangon. Yötä päivää. Niin se. Mikä on tollanen moottoripyörä, missä kestää noin pitkään pankki? Minäkin haluun. Jaa, Master System. Hang on. Vai ja mutkin 2500 kilometriä tunnissa. Niinpä, jep. 248 kilometriä tunnissa. Niin. Ihan hyvin tässä on perinnä, vaikka mä oon muutamaan kerran justiin ajanut kolari. Niin kyllä. Mut sitten myöhemmillä kursseilla se on enemmän tiukempaa, että sitä aikarajaa on niinku vähemmän. Et sitten sun pitää ruveta ajamaan niinku paremmin. Joo. Että kyllä mä olisin varmaan päässyt tän läpi, mut mä en vaan jaksanut pelata tätä niin pitkään. Että... No se on, tää on vähän uuvuttava. Tää on vähän sellainen kestävyysottelu, että kyllä niinku jonkun muutaman kurssi jaksaa tätä pelata. Mut niinku muuten on sit vähän silleen... Yay! Yeah. Congratulations! Ja sitten kun tässä oli mun mielestä eri levelitkin vielä, että siinä niinku alkuruudussa saa valita sen leveli. Nytkö Snail Mace? Ui, mä vois ottaa. Vielä kerkee. Mitenkäs se toimii? En mä tiedä. Pitis tää näitä. Joo, mä pääsin jo. Pääsin jo. Jokainen ylimääräinen jokainen ylimääräinen etanapeli. Jokainen ylimääräinen kilobitti on pitänyt käyttää. Ai, mä painoin ylös. Voi paska. En mä nyt pääse. Mä mennä tonne ylös tosta tai tänne. Ei. Tää vai. No mä sanoin, että mä oon ihan käsi tässä. Tässä ei hirveesti saa mukaan, jos haluaa niinku... Tässä pitäis niinku tosi nopeesti lähteä niinku kattoo tuolta vaalista, miten tänne pääsee. Ei tänne. Takasinpäin. Siitä ylös! Ylös. Mäkin haluun tällaisen pelin tehdä, Marska. Ei sinne! What? Vasemmalle! Ai niin tänne, joo. Joutuu ostaa Master System -konsoli. Jee! Yeah. Näitä oli... Tätäkin oli aika paljon. Tämähän oli jossain Gamescom Quickissa speedrunattu. Oli! Snail Mace. Hankkikaa Master System, saatte Snail Macein kaupan päälle. Saa kyllä paljon. Koska tämä on vain yksi täytetty osainen tuolla... No, tämä on umpi, kun jäi tältä pääse mihinkään. No ei tietenkään pääse.
En mä tätäkään treenannu. Onks nää muuten random generoitu vai aina samalla? No, aina samaa no, aina samat kentät. Aina samat kentät. Samat ei kentät. Voi opetella ulkoa. Niin, kyllä. Mitä on speedruni tästä, niin eikö se ole aina sama aika, kun se on, jos sä osaat sen täällä? Niin joo, tässä piti mennä täältä. En mä kyllä enää pääse maaliin. Kyllä kerkii vielä. 10 sekuntia. Hyvä. 5 sekuntia. Hyvä. Tuo tässä pitää vielä täältä kaukaa kiertää. Eikö se maaliin? Ei, se pitää tuota alhaalta mennä. Niin näköjään, se on tuonne kiinni. Tuonne kiinni. Mä käännyin väärään suuntaan, sit tää kiertää. Pääsinkö mä vielä takaisin tuonne? Joo. Okei, okay. Katsotaanko mä muistan, mihin tässä pitää mennä. Saataas testata omaa huonoa muistia. Tänne jonnekin. Tää musat on hide. Eikö tää oli umpikuja? Ei yläkauttakaan. On se tää keskimmäinen. Okei. Kai. Sittes mä tänne. Ei. Ei. Kaksi ei kun niin se oli seuraava. Se oli tää seuraava. Se oli tämä. Kaksi huonoa sokkelon pelaajaa pelaamassa ne ilmeis. No joo, ei. Nää on umpikuji. Perse. Ei saa kyllä. Se on siitä alla, siitä alas. On sitä. Noni. Ei sieltä. Ei sinne. Joo. Siitä. Ja nyt ollaan taas täällä. Ai, tästä piti mennä ulkokautta. Se on ehkä vähän nopeampi kuin se edellinen. 2 sekuntia nopeampi. En mä tiedä, tästä jotenkin... Tässä on hirveen lähellä tota ruutua, että saas kunnolla selvää noista. Joo, hyvin ne. Marska haluaa kans pitää ostaa Master System sakaan. Tää on taas se umpi. Viimeksi sama. Piti lähteä sieltä vasemmalta. Ei näin vasemmalta. Siitä syy. Äkkiä. Eiku piti mennä sieltä yläkautta joo, sinne alas. Joo, sieltä piti lähteä kiertämään. Ei ehdi. Ei. Ei millään, kauhean vasten. Hirveä kiertää mene. Täältä saa kyllä. Melki. Tää on hyvä tili. Joo, eikä siinä ollut tarpeeksi. Niinkö, joo. Joo. Tuo olisi kiva opetella joskus ulkoa. No, joo. Joo. Tuleeko sen lopputeksti? Joo. Kiitoksia. Kiitoksia tästä. Mm-hmm.